Heipä hei ja tervetuloa takaisin seuraamaan Frisbee Golfin Suomen mestaruuskisoja Keuruulla heinäkuussa 2019. Tällä videolla näytetään finaalikierroksen, eli neljännen kierroksen takaa ysi ja heittuena meillä on niin sanottu kakkosheittue, eli sijoilta 5-8 tähän finaaliin lähteneet pelaajat. Tiedätkö muuten Rauli, kun tuossa alussa oli tuommoinen video, niin että mikä se, tai näytettiin tuommoinen lintu tuossa jahtaavan pientä kalaa, niin mikä oli tämä kyseinen lintu? Se on niin hauskaa, että kysyit, mutta siis sehän oli iso koskelo, ja jos ollaan tarkkoja, niin vielä naaras taisi olla. Huikeeta tietämystä. Pitää paikkansa, se oli iso koskelo naaras. Sen sijaan tässä on uroksia. Kuvissa on Mikael Häme, Leo Piironen, Jonas Aalto sekä Tuomas Autio. Tässä vaiheessa viikonloppua on kiekkoa heitetty 63 väylää näitä Frisbee Golf SM-kisoja melkoisen helteissä olosuhteissa. Tilanne 9 pelatun väylän jälkeen tässä finaalissa on sellainen, että Mikael Häme on tämä heittoa keräsituoksella -14, Leon tasan 10 miinuksella, Aution Tuomas -8 ja Joonas Aallolla on 7 alle paari. Tuollaisilla tuloksilla nämä nuoret herrat ovat oikeutettuja kuvassa näkyviin sijoituksiin. Laitetaan kierros käyntiin väyltä 10 ja tässä lähdetään aika tuommoiselta perus oikeakätisille, aika perus hyssäheitto. Joo, tämä on näitä pirkkoväyliä täällä toki, että ne nyt taas jännitetään, että onko siellä kuinka kovaa tuuli. Mutta 100 metriä ylämäkeen driveri, annetaan sille ilmaa ja lopussa feidi korille ja Mikael Häme näytti juurikin esimerkin siitä. Joo, heitti 10 metriä melkein pitkäksi tuon, mutta se ei varmaan haittaa, tuossa mukava pelata sitten paluuputtia. Siinä näytti, että Tuomaksella oliko vähän liikaa kulmaa, mutta meni Auti yli? Joo, näyttää, että pelissä on kuitenkin. Kyllä. Itse tuossa kuulosti kiroilevaa, että Autti meni, mutta taisi onneksi heittää niin lujaa sitten, että se Autti ei tullut peliin. Tää oli upea heitto. Ui. Liki osui rautoihin. Ei olisi paljon tarvinnut, että olisi sukkana sisään. Leo tietää kyllä, että se osaa heittää iso hysseä. Mutta tähän vähän pääsi tuuli alle, mutta just kivasti rollasi takaisin peli, että ei ole Auttiin siinäkään. Oi. Olipa uskomaton putti. Ja siitä pikku high fiveit korin kanssa. Katoppa, kun Tuomas on jo juoksemassa, kun kiekko on ilmassa. Kyllä. Aivan mieletöntä. Huikea tapa aloittaa tää takaisin. Kyllä. Olipa mahtava putti. Mikael, oho. Ei ollut mitään vikaa tuossa putissa. Ei ollut yhtään mitään vikaa tuossa putissa. Joo. Noita käy joskus. Joo, kyllä ihan sama mitä siinä nyt jaaritellaan, että oliko vähän oikealla, vähän vasemmalla, korkealla. Kyllä se oli hyvä putti oli ja huono täysin, kori. Täysin moitteton putti, mutta se nyt tällä kertaa sitten ei jäänyt. Frisbee Golfissa on vähän tämmöistä pienentä tuurin elementtiä myöskin aina silloin tällä olevassa. Mut nostelee birdit komeisesti siitä ja valitettavasti Mikael nyt sitten joutuu paariin tyytymään tässä. Voidaan antaa sille se birdi, että kyllä. Niin kuin ihan henkinen birdi. Kyllä. Väylä 11 on vanhan Keuruun iso heittoa ja tämä on vaan tämmöinen alamäki midariheitto. Ja kun sanoin, että vaan, niin tarkoitan sitä, että tämä on tosi vaativa heitto. Tässä on Auttia oikealla takana ja vasemmalla. Ja jos heittää liian pitkälle vasemmalle varsinkin, niin se on kiekko hävitetty lopullisesti sitten tuonne paikalliseen vesistöön. Kyllä. Siinä Tuomaksen avaus olisiko ehkä 12 metrin nurkilla, että hieman vajaaksi jäi. Ja siinä jätti Joonaskin pikkusen vielä puttia, että se oja on kyllä kympin ringissä, mutta juuri ja juuri. Joo, eikä myöskään Auttia. Oho. Nyt vähän shankes tuossa ja nyt jos tää jää Autti, niin jatkopaikka on kyllä tosi takana ja onkin. Kyllä. Eli nyt
tulee kyllä vaativa. Varmasti joku 6-70 metrinen varmaan tuo lähestymisheitto tuossa. Kyllä, siinä Leo kyllä heti huomasi, kun käestä lähtiessä, että nyt mentiin liian leveälle. Joo, nyt on ainakin tosi vakaan näköinen kiekko. Ainakin oltava, koska linja on niin leveä ja todella hyvin tuonne siihen ojaan kanssa. Niin tuossa on toi autiraja menee sillä tavalla, että tuosta sillan kohdalta vasemmalle sitten on oja auttia, mutta sillalta oikealle niin se oja ei ole auttia. Hyvän näköinen lähäri oli Leksalta, että niin ei ole todellakaan helppo lähestyminen. Että niin siinä kun näkee taas tuon, kuinka paljon tuo lippu tuossa liehuu. Siinä oli kunnianhimoinen putti, mutta ihan ei laitteeseen osunut. Nyt on muuten melko väkivaltaiset tuulet. Joo. Siellä väylösponsori Musikantin purje suorastaan tuolla pullistelee. Ja lippu lipattaa kyllä siihen tahtiin, että varmasti joka puttaaja jännittää. Paitsi Mikael Hämeet. Haluaisin ajatella, että kyllä Mikaelikin vähän jännitti, mutta se ei vaan antanut se häiritä. Joo. Katsotaanpas. Säästyykö Leksa katastrofilta? Kyllä säästyy. Hieno putti. Putti oli hieno ja lähestyminen oli tosi hieno kanssa. Kyllä. Miettii, kuinka kova tuuli tuolla on. Joo, Keuruun isoheitolla paljon pelanneet tietää, että siellä leki poikkeuksetta on kovat tuulet. Eikä tämä kierros nyt tässä yhteydessä taas sitten ollutkaan poikkeus. Se kolmas kierros oli oikeastaan yllättävän tyyni. Joo, tämä näyttää vähän tutummalta Keurulta. Kyllä. Siellä komeita järvimaisia meidän Suomesta. Väylä 12, par 4, porttimando tuossa noin 50 metriä tiin eestä ja auttia vasemmalla, auttia oikealla ja kori on aivan tuolla väylän takanurkassa tuommoisen kuusen varjostamana vielä, että jos sinä lähärin heittää tuonne kuusen alle, niin sieltäkään ei välttämättä mitenkään automaattisesti sitä koria saa sitten putattua. Joo, se kuusi on siellä vähän semmoinen stopperi ja se sieltä voi olla huono puttipaikka, mutta sinne on melko turvallinen heittää ja Mikael Häme heittää aivan jäätävän pitkän heiton tuon. Tuo on semmoinen 150. Se on varmaan metriä. Niitä nurkkia. Hirveän pitkä heitto tuonne tolpalla. No niin kuin perinteisesti tuommoisessa amatason kisossa niin on pidetty hyvänä, että jos pääsee tuohon polulle, mikä niin, tuossa joo, on. Kyllä. Että jos tuohon tielle pääsee, niin se on, niin kylläpä oli pitkä heitto. Niin. Nämä heittää siitä tieltä vielä 30 metriä pitkäksi. Näillä on kova takatuuli tässä näin ja varmaan moni heittää jopa niin kuin huomattavasti normaalia alivakaampia kiekkoja tässä on sitten. Voisin kuvitella. Joo, kyllä se kiekkovalinta on tämmöiseen tuuleen melko kriittinen ja huhhuh, kylläpä siellä tulee pitkää siivua kavereilta. No tähän ei varmaan Leo jää kakkoseksi tässä siivun pituudessa, mutta liian vakaa kiekko. Joo, niin näyttäisi siltä ja suoraan saareen ja auttiin. Joo. Ja joutuu jatkamaan sitten tuosta autirajalta. Tästä käytännössä niin kun korille pääseminen on mahdotonta. Seisonpa korjattuna. Tuo oli ihan mieletön heitto. Aivan älytö. Joo. En ole ikinä nähnyt tuosta, kukaan saa korille. Ai ai ai. Ja tässä tullaan siihen, mitä tuossa aiemmin sanoit, että kori on aivan tuossa väylän takanurkassa. Että siinä autiraja on pari kilometriä vaan korilta. Ja sillä se onkin tuonne. Oho, siinäpä lähdettiin jyrkkää ja ylös ja ei varmaan yritetty tuota noin. Taitaa olla autissa sekin. Eikö oo? Eikö oo? Katsopas mutta vaan. Joo, niin siis hyvänä pelinä tässä on, vaikka sieltä kuusen alta usein on vaikea putata, niin silti heittää sinne kuuselle, jopa kyllä. Kuuseen se itse kiekko, että niin. Joo, kyllä se kuusi estää kuitenkin se kiekko sinne auttiin menemästä. Kyllä. Siinä on, onkohan oksat ees? Kyllä on. Antsa puttia tarvitaan ja ihan ei ollut tarpeeksi sitä antsa. Ei ollut tuo ihan. On kyllä tosi yleinen virhe tehdä. Joo, jos yrittää antsa puttaa, niin se yksinkertaisesti vaan ei niinku aivot ei sano, tätä käsi ei usko aivoja, että kuinka paljon siihen pitää sitä antsaa laittaa. Joo. Miten se on, se puhutu sen sitä liskoaivosta, niin liittyy se tähän? Kyllä ne on niin jotain liskoaivojuttujahan ne on. Tuomas ottaa paarin. Ja
Leksa ihan mielettömän paaren. Ei, mä oon ihan sanoton tuosta Leksan lähestymisestä. Tuo on niin kuin parhaita heittoja, mitä mä oon varmaan koko kesänä nähnyt. Oli se aika hurjaa, että pistettiin, siinä joutuu niin tiukan kulman laittamaan siihen kiekkoon ja niin korkeen. Niin siinähän oli Mandoville, mikä piti kiertää kyllä ensin. Ja... kyllä. Huhhuh. Mutta hei, se on hallitseva Suomen mestari vielä tässä vaiheessa kierrosta. Väylä 13. Tässä on distance control on niin kuin päivän sana. Pitää saada just sopivan mittainen heitto tuohon, että päästään puttaamaan birdia. Takana on auttia ja lyhyeksikään ei voi jättää, siinä on tuossa ennen koria vasemmalla on tuommoisia koivuja, jotka sitten estää kyllä sitten puttaamasta käytännössä kokonaan, jos sinne koivuihin jää. Joo, se on tuossa niin tuommoinen ojan penkare, mihin se kiekko halutaan pysähtymään. Tää on varmaan kaverit on tämän väylän harjoitellut täällä hyvin, kun en mä ole nähnyt tähän mitään muuta kuin melkein noita täydellisiä heittoja. Joo, muistin, että kolmas kerroksella jollakin meni tuo koivun läpi, mutta sekin oli ihan fine. Leksa pistää kanssa hyvännäköisen. Oho, siihen vähän tuulitarras. Vähän. Vähän tuulitarras. Se painoi heti suoraan alas. Siitä jäi nyt sitten pitkä putti, luulenpa, että pelaa vaan alle tuohon vastatuuleen ylämäkeen. Tuo ei näytä kyllä yhtään alle pelaamiselta. Ei, ei. Hyvä haku. Oli kyllä. Leolla on kyllä nälkä. Pakko sanoa, että se haluaa vielä kyllä kovasti taistella. Aloitti tämän finaalikierroksen erinomaisesti, mutta sitten muutamilla virheillä tuossa etuisin lopussa, niin palasi takaisin siihen -10, josta tämän finaalikierroksen aloittikin. Joo. Ei oo ollenkaan varmaan tyytyväinen omaan suoritukseen tällä hetkellä. Voisin uskoa näin, vaikka nyt on taas nähty niin kuin hyviä hakuja, mutta kun niin kauan kun se kiekko on korissa, niin se ei auta. Autit sun muut tossa, mitä esimerkiksi edellisellä väylällä, niin kyllä. Tai käytännössä kahdella heitolla liki koriin, niin silti nelonen niin kortissa, niin ei paljon naurata. Joo, niinpä niin. Väylä 14. Mitä sulla on Randy sanottavaa tästä väylästä? No niin, siis tässä on nämä kaksi hienoa saarta. Kaikki ilmeisesti pelaa näissä kovissa tuuliolosuhteissa jonkin sortin safetyä tuohon ensimmäiselle saarelle. Mutta niin kuin tuossa eilisessä kierroksessa se näytti, että niin sinne suuri osa kuitenkin lähtee jonkin sortin no ei, kyllä ne on lähestymisiä tuohon vasempaan saareen. Just näin. Tämähän on ihan hyvä matka kuitenkin ylämäkeä myöskin. Kyllä. Mitä ei tässä kuvassa välttämättä samaa tavalla näy, mutta jaha, nyt haettiin maksimisuudessa. Ja auttiahan sieltä sitten löytyy. Sitten jatketaan dropparita tossa. Kyllä. Ja tämän takia tätä väylää pidetään niin ilmeisesti kovin vaikeana, että se autti on tuossa noin parin metrin päässä. Just korin näin takana. Samalla tavalla kuin väylä 12. Kyllä. Siinä oli Tuomuksella huikea heitto, että taitaa olla takimmaisella saarella ja aika lailla puttipaikoilla. Ja tähän kovaan tuuleen, niin tuo on kyllä haastava heitto. Leo yrittää saada kiekkoa kääntymään, mutta ei tainnut ihan tarpeeksi kääntöä ensinnäkin. Jatkuu sitten peli droppareita. Droppari on sen verran lähellä, että toi niinku houkuttelee hakemaan puttia sisään, mutta samaan aikaan, kun se autti taas on tuon korin takana niin lähellä, niin se sitten ei houkuttele. Se pistää niinku pelaaja ihan kunnolla valitsemaan, että runataanko vai ei. Joo, tää on kyllä onnistunut väylä täällä. Että niin. On. Ja itse asiassa kuulin tässä, että niin, tämä tulee jäämään tämä layoutti enemmän tai vähemmän tänne Keuruulle. Mahtava homma. Tämähän oli tosiaan Peksin luoman suunnittelema rata tässä. Ja Peksi teki kyllä aivan erinomaisen duunia tämän väylän. Kyllä. Tämän radan kanssa. Kyllä. Ja ne, jotka ei tiedä Peksi Luomaa, niin Peksi Luomahan oli 84 vuonna Suomen kovin puttai. Peksi Luoma oli vuonna 84 myöskin 6-vuotias se. Ei se vähennä tätä jutun arvoa ollenkaan. Aivan. Jopa nostaa sitä. Ja mehän jää näitä faktojen pilata hyvää tarinaa. Ei missään nimessä. Väylä 14 pelattu ja siitä 3 bokia ja 1 paari. Tullaan väylään 15. Tää on alkuperäistä original iso heitto väyliä ja tää on semmoinen, että tähän saa niinku laittaa ihan kunnon heittoa ja vähän niinku jopa toivoa parasta sen
viimeistelyn suhteen siellä, jos Rystylä heittää. Kyllä, ja olettaisin, että kaikki lähtee tässä tuota Heiser-linjaa. Ja sille justiin, että minkälaista skippiä tulee. Että jos lähtee liian kovaa, niin tulee juurikin tämä skippi. Että jos on liian tiukka kulma, mihin se tulee, ja, tai liian loivalla kulmalla tulee tuo Heiser, niin se ottaa heti tuosta rinteestä vauhtia. Kyllä. Se on valittavaa, että se just noin käy monelle sinne, ja onpa tässä nähnyt muutamien pelaavan sitten safetyä sillä, että lähdetään hakemaan ihan kämmenheittoa tästä avauksesta. Pelataan vaan kolmasta. Joo, kyllä. Tämä väylä antaa mahdollisuuden pelata tuota safetyä, että siellä on paljon erilaisia linjoja, mitä heittää. Oho, nyt painettiin kyllä. Nyt laitettiin takaa-auttiin, todella leveä. Tää sanoo, että en ole varmaan ikinä nähnyt kenenkään heittoa takaa-auttiin. Joo, se on olisikohan siinä jännittänyt vähän, että siinä meni Joonaksen ja Tuomaksella molemmilla skippas auttiin, niin että laitetaan vähän enemmän, että se ei tuu niin kovalla. No, tähän miten Lexalla näyttäisi hyvältä linjalta. Ja mut kovalla skipillä. Kyllä. Olisikohan jäänyt noihin puihin tossa? Taisi jäädä niihin puihin. Siitähän pääsee jopa birdia puttamaan sitten. Kyllä. Joo, tää on tää on hirveän haasteellinen väylä tuossa Heiser-linjassa, niin nimenomaan sen kiekon kulman kanssa. Kyllä. Että kuinka tiukalla kulmalla tullaan alas. Että mites pelaat sen itse tähän hysseen? Kyllä, totta kai. Että ei tässä, minusta, niin siellä on vähiten puita ees. Siinä Tuomas laittoi upsilla häärin tuohon. Oli mutta ensimmäinen upsi, mitä ollaan nähty näissä kisoissa. Meidän silmillä. Joo. Ja Leo otti sieltä puskasta komeasti birdia. Ottaa sillä tavalla heittoa ykkösheittäjän paikan seuraavalle väylälle. Joo, oikein puska puttaja. Sieltä bogit sitten muille kortteihin. Leolle kaksi heittoa etuun muihin nähden. Mut luulen, että Leolla ei ole tähtäämässä tämän heittojen voitto, vaan että sillä on tuolla ykköskortissa on ne pelaajat, jota Leo tähtää tässä. Kyllä, ja onko Leo jopa kaksinkertainen Suomen mestari? Hyvän kysymyksen esitit, mulla ei ole tuohon vastausta. No niin, pidetään se mysteerinä. Joo, joku se varmasti tietää, ja varmaan noihin videon kommentteihin tähän alapuolelle sitten meitä sitten oikaisee. Tähän haetaan väylää hyvin usein tämmöistä nimenomaan kämmenellä pientä fleksiä. Annetaan kiekon mennä vasuuriin ja feidata oikealle, mutta tuohon tuuleen niin erittäin haasteellinen heitto. Ja nyt palataan tosi kovaan vastatuuleen tässä. Ja voisin kuvitella, että tämmöiset midariheitot on varmaan se halutuin juttu tässä. Olipa hien. Oli kyllä Tuomakselta aivan mieletön heitto. Kyllä tuota kannattaa ihan niin jessatakki, että niin. Semmoinen kevyt Heiser, joka flippasi flätiksi ja melkein korin viereen laskeutui. Todella hieno heitto. Nyt näytti, että vähän lipsatti kädestä. Ja siitä pystyy kyllä varmasti kolmosen pelaamaan, mutta en usko, että lähtee runaamaan puttia tuolta etäisyydeltä. Mä en tiedä, kannattaako sun enää näitä sanoa, että sut on todistettu jo vääräksi niin monta kertaa. Että se on ihan totta. Turha spekuloida. Kohtaan me nähdään. Olipa kaunis pitkä heitto. Olisikohan jopa putteri ollut? Vähän en tiedä, oli niin korkea linja kyllä, että niin hauskan näköisesti tippui alas sieltä. Hetku hissi. Joo. Ja siitä tuli tommonen. Katsotaan, olinko oikeassa vai en. Kyllä sitä runaattiin. No joo. Ainakin vähän. Ehkä vähän. Kyllä sä taisit olla oikeassa. Sieltä Tuomakselle erittäin hieno birdi. Minusta on tosi mukavan näköinen heitto tuossa. Ja mukava nähdä, että Tuomas tuulettaa tuolla ihan silleen kunnolla. Että näytetään niitä tunteita, että kyllä. Tuntuu hyvältä, niin se tuntuu hyvältä. Joo. Ei tuolla frisbeegolfissahan ei ole sääntöä, että pitää olla hiljaa. Just näin. Hei, kaksi väylää enää jäljellä tätä, ja tässä vaiheessa jälleen muistutus siitä, että patreon.com/discgolffinland on tapa rahoittaa tätä meidän videotuotantotiimiä. Jos sellaiseen haluaa joukkorahoitustoimintaan lähteä, niin tästä kannattaa ainakin aloittaa. Joo, ja ei siis mikään pakko tietenkään ole. Mä en ole syönyt viikkokausia, mutta aivan. Miten se oli, että elähän vasikkakin juomalla. Joo, niin. Jaha, 17 väylä. Joo, tässä väitetysti saa heittää aika,
aika lailla niin kuin maksimisuorituksia. Kyllä tuota, niin siinä on ehkä pieni pelote tuo vasemmalla, mutta niin jos on tehty väylä, missä saa piiputtaa niin paljon kuin lähtee, niin se on tämä. Kyllä. Ja tota, Tuomas laittaa pitkän heiton siihen. Joo, Tuomas näytti siinä mallia, että ne, siitä ei enää hirveästi ole matkaa korille. Joo. Siitä varmaan pääsee ehkä jopa midarin läheriä tekemään sitten. Ja, tota, Mikael pistää hyssessä. Aika leveästi lähtee hakemaan. Että mut siellä on tilaa. No siellä on tilaa ja tuosta just tieltä, niin siitä ei ole enää niin pitkästi heittää tuonne korille, että saa melkein itse valita, että millä kiekolla lähdetään. Kyllä. Nyt on nätti fleksi tässä ja Järvenä tulee pienet tuulet, jotka painaa sitä kiekkoa sitten tuonne vasemmalle, mutta ei missään nimessä lähellekään auttia tässä. Ei. Ja tuota, niin kyllä se on, jos näistä kavereista joku tuonne auttiin painaa, niin se on tosi epäonnistunut heitto. Kyllä. Ja täällä kanssa lähdetään leveltä hakemaan ja otetaan tuulet hyötyyn siitä ja sinne todella, todella kauas. Kyllä, ja siinä oli erityisen hyvä, että se kun antaa vähän ilmaa, niin kun se tuuli painaa sitä haiseria, niin se jatkaa vaan menemistä eteenpäin, että se ei tipu sieltä kuin kivi. Kyllä. Tässä kun tota, katsellaan tämän väylän heittoja, niin tota, olipa nätti lähäri. Sieltä painettiin vaan puitten läpi. Katseltiin tuossa ratasuunnittelija Peksi Luoman kanssa tätä kyseistä. Ja itse asiassa Hirsimäen Janne oli myöskin siinä meidän seurueessa, niin katseltiin tota, kun tässä nämä nuoremmat herrat sitten heittää tätä kiekkoa ja todettiin, että niin kuin vaikea on niin kuin vanhan kaartin heittäjille, jolla ei välttämättä sitä ihan tätä modernia heittopituutta ole, vaan enemmänkin tarkkuutta, niin vaikea pärjätä tämmöisissä kisoissa ja tämmöisillä väylillä, missä saa heittää tuommoisia 150, 160, 170 metrisiä heittoja. No se on vaikea sanoa, että siinä nyt kuitenkin kaksi paino auttii, että niin jos siellä olisi kato semmonen vanhan kaartin kaveri, niin laittaisi. Ui mikä rolli. Aivan kamala. Aivan kamala rolli. Se näytti todella hyvältä heitolta. Sitten vaan puurungossa tuohon auttiin ja tosta ei voi alkaa oikein itsensäkään syyttelemään. Täytyy kyllä sanoa, että ne kaikki näytti hirveän hyviltä heitoilta. Joo. Nuo lähestymiset ja auttia. Että sehän tää on vähän salakavalla väylä, että ne se autti on kyllä melko lähellä tuossa. Joo, Leolla asui putti ilmeisesti noihin alaoksiin tuossa ja jäi sen takia matalaksi. Tuomaksella on aika kaposa väliimestä pitäisi saada tuo kekkoriin. Ja liian korkeana, mutta ilmeisesti pysähtyi tuohon auttitolppaan, mikä on niinku good luck and bad luck. Kyllä. Siitä metrin helpotus tuosta autirajalta ja puttikoriin. Ei varmasti ole tyytyväinen tuohon bokiin. Sen sijaan Mikaelia saattaa tämä totta birdi naurattaa ja kädet ylös. Kyllä. Nimilehteen. Joo, ja noiden avausten perusteella mitä kaikki heitti, niin siellä aivan varmasti oli birdi mielessä. Se on just näin ikään. Ja varmasti nämä kolme bokia tässä tuntuu erityisen pahalta. Viimeiselle väylälle lähettäessä. Tässä on kanssa niitä väyliä, että saa pommittaa kyllä ihan sielsä kyllyistä. Niin paljon kuin vielä tässä vaiheessa energiaa on. Mitä luulet, että rupeako jätkillä tässä vaiheessa jo painamaan 4 päivää pelattu plus kaikki tota, lämmittelyt, harjoittelut sun muut, niin tota, vieläkö jaksaa antaa maksimisuorituksia tälle viimeiselle väylle? Sepä siinä, että niin harvemmin puhutaan siitä, että niin kuluttaako tuo frisbee-golfi heittäminen, mutta niin käypä huvikseen siellä kävelemässä tuota rinkeä 30 asteen lämmössä läpi ja sitten tarvittaisiin vielä, että täysiä heittää isoja heittoja. Niin kyllä. Kyllä se varmasti siellä tuntuu pohkeissa ja reisissä tuo pätkiminen tuolla. Aivan varmasti. Siinä oli Mikaelilla kuitenkin tuommoinen varman näköinen hysseheitto tuonne noin. Luulen, että kaikki näistä heittää tuommoisia varmoja hyssejä tuonne ensimmäiselle laskeutumisalueelle. Tämä väylähän on sillä tavalla mielenkiintoinen, että tässä on niinku tavallaan tuo sweet spotti. Tavallaan useimmille pelaajille se maksimiheiton tavallaan mitalla, niin siinä se väylä on kaikkein kapein. Ja sitten se taas levenee sen jälkeen. Tässä useimmat sitten joutuu pelaamaan tämmöisen ison hyssen tuohon tota,
noin 102-130 metriin, mikä toki niin kuin useimmille pelaajillahan on varmasti jo aika lailla maksimisuoritus, varsinkin hyssäheitossa. Joo, ei se ole, ei se mikään pikkuheitto ole. Että ei, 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 mutta se, että ei, ei lähdetä hakemaan sen maksimiliidetystä kuitenkaan. Kyllä, että niin, siinähän on mahdollista vetää tuonne kakkossaareen suoraankin, mutta ne, siihen tarvitaan niin iso heitto, ja suurin osa näistä kavereista pystyy pelaamaan tämän kahdella hyssellä, että ne luulisin, että se on se järkevä valinta. Risk reward. Ja tässä Leksa näyttää, että miten prosentteja pelataan. Aivan huikea heitto. Aivan mahtava haiseri pamahti sieltä. Tuomaan heitto on leveä. Palautuukohan takaisin, että pääsi rinkiin. Vähän jää kauas putattavaksi tosta. Onhan siinä katsonut, siellä kun ollaan tuolla nurkassa, niin sitä näkee vaan nuo auttitikut. Niin sehän siinä helppo heittää tuonne leveäksi sitten. Kyllä. Jos sieltä haetaan samannäköistä isoa pommihyssää tonne. Ja tää näyttää aivan maksimisuoritukselta. Tuo ei taida olla kuin 2 metriä korilta. Joo, elikkä siinä oli aika lailla esimerkki siitä, kuinka tämä väylä tulisi pelata. Kyllä. Heität 230 hysseä nostokorttiin. Tai Mikael pelaa siinä semmoista, miten hän on pelannut useimmat näistä kierroksista, että ei lähdetä hakemaan mitään hullua. Otetaan paari siltä, mistä paari on saatavissa. Ja lähti tästäkin paaria pelaamaan. Leo sen sijaan. Ai. Eikä. Tämä tarkoittaa sitä, että Leolle jää plusmerkkinen kierros tästä finaalista. Ei varmasti ole tyytyväinen. Joo, ei siinä kovin iloisen näköinen kaveri ollut. Ei missään missä. Toisaalta taas tässä on erittäin iloisen näköinen kaveri. Mikael pelasi hyvin pitkälti omaa pelikirjansa ja 16 alle tässä vaiheessa, niin varmasti saa kyllä tuolta tilastoja seuraa kiinnostuneena, että miten tuo kärkiheittue pelaa. Finaalin kärkiheittueen videohan tosiaan tulee Spin TV:n kanavalta. Ja me ei tässä lähdetä nyt paljon spekuloimaan sillä, että miten se porukka pelasi siellä. Tässä näyttää kuitenkin meidän tämän heittueen heitot ja lopputulokset. Mikael Häme -16, Tuomas Autio ja Leo Pirran -9 ja Jonas Aalto -8 lopputuloksissa. Mitä olet Randy mieltä? Onko jätkä tyytyväisiä tähän viimeiseen kerrokseen? No, tuohon on nyt melko helppo kysymys vastata, että niin Mikael varmaan on tyytyväinen, mutta ne taisi kaikilla muilla ne tulos huonontua. No näinhän sinne kävi joo. Liikaa on punaista kortissa siellä. Ja siis tässä nyt kun katsotaan näitä tuloksia, niin, ja tämä oli finaalikierros, ei myö tiedä mitä nuo on, niin Mikael Häme on tällä hetkellä Suomen mestari. Totta. Parhaan tietomme mukaan. Joo. Pitääkö tässä nyt onnitella Mikael Häme? No ei. Totta kai. Joo. Onnittelut. -16 on parasta, mitä tällä hetkellä tiedetään. Ja me lähdetään odottelemaan, että milloin Spin TV:ltä saadaan nähdä tuo finaalin lopputulokset sitten. Hei, kiitos Randy. Oli taas mukava selostella sun kanssa näitä hommia. Ei mitään, kiitos Arttu. Ei. Oli oikein mukava selostella sun kanssa näitä hommia. Kiitos. Erityisen kiitos Ilja Palapin ja Sampsa Lietonen ja Tomi Mäkipää näistä kuvamateriaalista ja erityisesti tietysti Jarkko Autiosta huikeasta drone-lennätyksestä. Joo. Hei, minä olen Hiltusen Arttu, tuo oli Randy ja me ollaan seuraavan kerran äänessä sitten kun päätään lisää. Hei. Näin, pitää paikkansa. Hyvä. No. Hei, kiitoksia kaikille katsojille ja ei muuta kuin aurinkoista kesää. Muistakaa puttailla sisään välillä niitä putteja. No niin, morjes. Moro.